oikein hyvä. Ja päästä pienesti siihen kavalateen, saat vaikka yhdessä. No just hyvä. Ja pidäte. Hyvä. Oho. Oi, oikein hyvä. Ja oho. Oikein hyvä. Ja käännä. Ja malta. Katulaa, kun on pitkä matka. No just hyvä. Oita läpi. Myötään ja käännä. Ja malta. Ja kirjaten läpi. Läpi asti. Ja hou. Oi, oikein hyvä. Noin, tosi hyvä. Ja pidäten läpi. No ja anna vaan vähän jatkaa. Käännä. Oot käännyt ihan helposti. Niin. Ulko-ohja kääntää, sisäohja myöntää. No ja pidäten läpi, tatula. Oi, hyvä, ja myöntää. Oi, oikein hyvä, ja pidäten. Ja käyntiin. Oikein hyvä. Tosi hyvä. Ja tuolla. Yhtä rauhassa äskenkin. No ja pidäten. Läpi. Läpi ja istu satula. Istu satula. Pysy satula. Pidä kattaa. No hyvä. Ja käännä. En mä pääse siihen. Käännetään. Jatka ympärille ympyrää ja jatka se linja. Ja sitten se vesi. Ja me tehdään kohti ja uudestaan. Ja nytkin sulla on ihan suora linja, että meidän kääntää vielä uuden pohjan. No, tää on hyvä seitsemä. Suoraan. Suoraan. Oi, hyvä.